Keppimies! Keppimies vittu! Nyt se yrittää lyödä meitä! Ihme, sä et piilottele niitä sun keppejäs! Joo. Vittu, mulla on koko päivä aikaa seuraa. Oi vittu. Mä tiedän missä asut ainakin kohta. Vittu Hyvinkään gängin mukaan. Tuu nopee. Vittu kaikki ketkä kattoo tän videosta, joskus YouTubessa vittu ne saa korvan raiskauksen, mä huudan vittu täällä. Perttu huu! Vois ottaa tästä maasta vähän vittu kiviä heittää päähän. Varokaa! Dodi! Tiesitkö että mä harrastan nyrkkeilyä? Voi vittu joka kiinnosti sut mun käsiksi. Pelattaa! Vittu! Vittu sinä! Vittu hauska potkun naamaa vitun läski! Onko se ihan varmasti tietää mikä se on? Vittu kaikki vaan kuvaa. Vois sylkästä. Tappaisin tolla. Voi vittu ei lentänyt. Vittu kun ei lennä. Voi vittu. Muistakaa kellä ei sitä videoa. Mulla on nyt se video, missä se alkaa hakkaa sillä kepillä melkein. Vittu toi vaan juoksee. Mitä muuten se pojalla? Ja puhuta siellä. Kello tietysti taas. Ei se mitään pelähtää. Vittu me voidaan sanoa sille ei mua 2 kertaa, tuukaan 4 kertaa. Ei meillä on täällä niin vitun pitkä. Tulee. Mä kuvasin